Täällä on paljon ohjelmaa, enkä nyt tässä vaiheessa sitä ala luettelemaan. Kaikenlaista tekemistä on, ja kaikki tekeminen on sitä varten, että te kohtaisitte keskenänne. Tavallaan kun siis Alushameen tehtävä on näyttää tilan vaurautta, kun emännällähän piti olla paljon tässä. Tässähän pitäisi olla vielä enemmän kuin meillä kellään. Joo. Juu. Ne on kätevästi kaikki jemmassa. Todellakin tärkeä asia on kansallispuvuissa aina se, että emäntä näyttää runsaalta ja sen takia niitä alushameita on paljon, mutta nykymuoti on nyt toisenlainen ja kuulin tässä ryhmässäkin puhetta, että juuri tuosta syystä jätin sen alushameen pois. Taskut alushameessa on kiinnostava asia ja niitä todellakin kansallispukujen yhteydessä paljon on, ja jos teistä joku käy Tampereella Poliisiammattikorkeakoulun museossa, niin siellä myöskin on sellainen alushame, missä on valtavasti taskuja ja sitä käytettiin trokaamiseen. Sinne alushameen taskuihin survottiin kaikenlaista tavaraa ja sitten tultiin helmat heiluen. Ja se on siellä esillä, se alushame, se on hieno. Omistajat kohtaan, ne on aina niin kuin hauska. Niin, kyllä, niinpä, kyllä. Ja näkee harvemmin kuin naisten pukuja. Ehkä siitä syystä, että miesten puku joskus koetaan jotenkin ehkä tukalaksi tai monimutkaiseksi pukea. Ja toisaalta kansallispuvun hame on aika monikäyttöinen, vaikka sitten farkkutakin tai itsekin on käyttänyt nahkatakin kanssa. Heidon nauhat ihan oikean henkilön päässä. Olette hienoja. Mukava, kun tulitte mukaan. Ne on Särkilahden nuorisoseuran pukuja. Nämä on siis Särkilahden nuorisoseuran pukuja. Joo. Loistavaa. Mukavaa. Mutta silloin kun olin siellä, niin silloin kansallispuku kiinnostanut. Minä kudoin sellaisia kansanomaisia puolihamemalleja omasta päästäni. Ihana nähdä näin pienillä tyttösillä niin kansallispukua päällä. Hilja rannalla kahlaan notkein lantein. Sampo talteen hyvät jemmaa
Siksi puintityö on yhtä